Itselle ensimmäinen joulukuu on tosiaan jossain muualla kuin Suomessa. Tänään on jouluaatto ja se tarkoittaa itselle tupla VK-päivää. Mitä enemmän sattuu, niin sen parempi. Se olisi taas se aika vuodesta, kun lähdetään Etelä-Afrikkaan harjoitusleirille ja täällä ollaan Dalströmissä 2000 metrin korkeudessa merenpinnasta valmistautumassa hallikauteen. Tervetuloa vlogiin! Tänä vuonna ollaan tässä samassa talossa kuin missä oltiin viimekin vuonna, eli jos kiinnostaa nähdä vähän tarkempi house tour, niin käykää katsomassa tuosta viime vuoden video. Tänä vuonna meidän porukka tulee tähän vaan vähän porrastusti, että se oli ainoastaan minä ja Eemil, jotka tuli tähän taloon nyt tässä vaiheessa, ja sitten Mussalla ja Natalilla on oma talo, eli neljä meitä suomalaisia, jotka tuli tälleen ennen joulua, ja sitten lisää on tulossa sitten joulun jälkeen. Täällä ollaan taas tutulla VK-tiellä ja luvassa olisi leiri ensimmäinen VK-päivä sitten. Että niin kuin varsinkin tässä ekasta treenissä, niin koitais ottaa sen mieluummin just reilusti varman päälle noi VK-vauhdit silleen, että se pysyisi nimenomaan siinä halutulla happotasolla. Että sillä tavoin niin pilata, jos liian nopeasti koittaa päästä niihin Suomen vauhteihin. Että sen verran kunnioittaa tätä korkeata ilmanalaa tässä kyllä, että ei voi lähteä kiirehtimään sitä sopeutumista, vaikka ei sitä ensimmäistä kertaa olla korkealla. Tässä on noilla lehmillä etuajo-oikeus, että saatiin just ohjeet silleen, että tuolta on yksi lehmä tulossa, että meidän pitää varoa sitä, että ennen kuin lähdetään juoksemaan, että se pääsee tästä ohi ensin. Ei ollut kyllä mikään hyvä fiilis tuossa iltapäivän treenissä, että jotenkin huomasi kyllä selkeästi sen, että ei ole vielä sopeutunut tänne korkealle, että oli hengitys aika raskasta ja sitten muutenkin semmoinen niin kuin fiilis oli vaan silleen, että juoksu vähän niin kuin hyytyi siinä treeniä tehdessä. Jännitti jonkin verran se, kun meni ottamaan niitä laktaattimittauksia, että pysyyköhän tämä nyt VK:lla, ja laktaatti oli yllättävänkin matala, että se ei niinku vastannut siihen fiilikseen, että fiilis tuntui siltä, että niinku laktaatti olisi paljonkin korkeampi. En nyt tiedä, onko se nyt suoranaisesti hyvä asia, mutta niin kun, jos nyt vaihtoehto on se, että tuntuu huonolta ja laktaatti on korkea, niin kyllä varmasti parempi vaihtoehto on se, että tuntuu huonolta ja laktaatti on matala, että sen mä nyt otan mieluusti sitten verrattuna siihen toiseen vaihtoehtoon, että sen kyllä tuossa myös sanoisin, että tuon sopeutumisen suhteen justiinsa, että se on aika eri, että onko täällä niinku oikeassa vuoristossa vai sitten siinä alppimajassa, että se alppimaja tuntuu niinku aika paljon helpommalta verrattuna tähän oikeaan vuoristoon.
Jotenkin joka vuosi tää Dahlström-kylä kyllä pienuudestaan huolimatta yllättää semmosella niinku elinvoimaisuudella, että kun puhutaan pienestä kylästä, niin tää on tosiaan niin pieni alue, että siinä kohti kun kylä alkaa, niin tommonen 1,5–2 kilsaa eteenpäin, niin siinä kohti se kylä sitten loppuu. Ja vakituisia asukkaita on varmaan silleen, puhutaan niinku sadoista, mutta täällä on niinku, sitten taas lomaporukkaa on niinku tosi paljon. Ja sitten varsinkin tässä vuodenvaihteen aikaan niin huomaa silleen, että niinku turisteja kyllä niinku piisaa. Löysin vain 4 aitaa, mutta ohjelmassa lukee 6 hypyn sarjoja, niin pitää sitten noin viimeiset 2 hyppyä käyttää vähän mielikuvitusta. Ja jos oikein kovasti käyttää mielikuvitusta, niin... no niin. Huomenta. Se olisi sitten jouluaatto. Tää on niinku itelle ensimmäinen joulu, kun on tosiaan jossain muualla kuin Suomessa viettämässä joulua. Ja no, pakko sanoa, että ei ihan täyteen joulufiilikseen ei ole päässyt täällä. Eikä me tässä kyllä sinänsä jouluihin ihan hirveästi mietitty vietellä muutenkaan, että tänään on jouluaatto ja se tarkoittaa itselle tupla VK-päivää. Se päätös siitä, että tänne tuli nyt tälleen ennen joulua ja on tosiaan joulun yli, oli sinänsä lopulta aika selkeä päätös, koska 2 viimeistä vuotta mulla on ollut silleen vähän semmonen tietyllä tapaa hätäinen fiilis tässä vuodenvaihteen leirin kohdalla, kun siinä tulee se hallikausi kuitenkin niin nopeasti sitten, että tavallaan jos lähtee vasta joulun jälkeen, niin siinä tulee vähän niin kuin kiire tässä leirillä, että kerkee niin kuin tehdä sen, mitä haluaa täällä tehdä. Ja just tavallaan niin kuin ajatus siitä silleen, että jos siinä ei ole sitä joulua, niin ehdottomasti lähtisi aiemmin. Niin nyt sitten vaan päätti sitten, että lähtee nyt sitten ennen sitä joulua ja kerkee tavallaan niin kuin paremmin tekemään tämän leirin sitten. Ja niitä jouluja nyt sitten kerkee vietellä sitten vielä tässä muina vuosina. Aamupäivällä vedin tässä 4 minuutin vetoja ja nyt sitten tähän iltapäivää tulin tekemään vielä sitten VK 400. Ei muuta kuin hyvää joulua. Tänä jouluna ei
Ei syödä nyt perunalaatikkoa, mutta on meillä sentään tämmöistä joulujuomaa kuitenkin. Dullen Pizza tekee comebackin viime vuonna. Onnistui jo yllättävän hyvin, niin nyt me ollaan tässä kunnon konkareita nyt sitten. Ja vähän tälleen samaan tapaan, että Emil on se, joka oikeasti osaa tehdä nämä pizzat. Ja mä oon tässä se, joka sitten hoitaa tämän markkinoinnin ja dokumentoinnin tästä projektista. Ehkä me voitaisiin Jarilta vähän kysyä vinkkejä näihin yksityiskohtiin. Ehkä joo, jotain voisi tehdä kyllä paremminkin. Ylämäkivetojen päivä, eli mä vedän 200 metrin mäkiä. Tää on sen verran jyrkkä tää mäki, että katsotaan nyt miten onnistuu, mutta tavoitteena tässä treenissä olisi kuitenkin se, että tää niin kun on kova treeni joo, mutta et jäisi semmonen niinku, tiedätkö, viimeinen puristus käyttämättä, ettei niinku ihan elämäpelissä vedetä, palautuisi vähän nopeammin sitten, kun on niinku kovia treenejä tulossa nopeasti tämän jälkeen vielä lisääkin. Sen mä oon niinku huomannut tälleen korkealla, että jos vetää jonkun treenin silleen niin kuin ihan all out, niin täällä korkealla tuntuu, että itse palautuu siitä jotenkin aika hitaasti. Et sitten sen takia just niin kuin, nyt olisi oleellista tässä, että vaikka tää on niin kuin kova, niin silti, että jäisi se viimeinen vara vielä käyttämättä. Ja otetaan ne all out treenit sitten niin kuin loppuleiristä. Siis tiedätkö, se on varmaan nykypäivä, että mitä enemmän sattuu, niin sen parempi. Tavoitteena tässä treenissä olisi kuitenkin se, että jäisi tiedätkö, viimeinen puhdistus käyttämättä. Pistin tämän puhelimen tonne auton sisään kuvaamaan, niin tää oli ylikuumentunut tää puhelin ja katkaissut sen video siinä vaiheessa. Oli kyllä kieltämättä aika lähellä, että mieskin olisi siinä ylikuumentunut siinä tehdessä. Että mitä enemmän sattuu, niin sen parempi. Ehkä se onkin ihan hyvä vertaus silleen, että se on vähän niin kuin keittäisi vettä ja se on niin kuin koko ajan vähän silleen kiehumassa yli. Se on vähän niin kuin semmoista toi treenin tekeminen, että koko ajan on siinä ihan siinä rajoilla. Mulla oli tosiaan 2x10 toi setti, niin toisessa setissä oli niin kuin, sanotaanko oli 8 täynnä, niin siinä oli vähän silleen, että jättäisinkö tähän, mutta toisaalta mulla oli niinku tosi tasaisena pysynyt se mun väsymys siinä, niin ajattelin just silleen, että 2 mä vielä kestän. Ja kyllä se niinku koville otti, mutta semmonen fiilis kyllä siitä jäi, että sen sai myös pidettyä silleen just sopivasti. Taas ollaan Ermelossa ja se olisi sitten kovemman ratatreenin päivä sitten, että tuossa matkalla pikkusen huolestutti, että minkälainen keli täällä oikein on vastassa sitten, mutta pikkusen on rata märkä, mutta ihan hyväksi tässä keli on koko ajan muuttumassa. Kiva kun pääsee ottamaan vähän ratatuntumaa.
Joo, vedettiin hyvät 200 siinä sitten Eme ja Mussen kanssa. Ja oli kyllä kiva tosiaan vetää tolleen porukalla, että saatiin silleen niinku hyvä letka sitä aikaiseksi sitten päästä niinku kerrankin kasin erikoismiehen, että sitten vähän niinku omalla vahvuusalueella nyt sitten kanssa tekemään tämmöistä yhteistreeniä. Ehkä Suomesta kun lähtiin, niin oli vähän silleen, että onko pikkusen tommonen vauhdinta jo kateissa, tai silleen, niinku, että löytyykö tommoset niinku kovat kisavauhdit sitten niinku jalkoihin, niin ne löytyi kyllä oikeinkin hyvin tuossa treenissä, että tuosta on kyllä hyvä jatkaa. No sun pitäisi olla se nyt vieressä, että näkyy, että kuinka iso se on. Tommonen paikallinen hyttynen. Leiri täällä vielä jatkuu ja ensi vlogissa tulee sitten loppuleiri. Ja ensi vlogissa itse asiassa tullaan myös vaihtamaan leiripaikkaa tuonne Potsestroomiin, missä mä en ole ennen ollut. Et siellä pääsen tekemään sitten viimeiset valmistelut tänne hallikautta. Mutta tässä vaiheessa paina tykkäys, tilaa kanava. Oikein paljon kiitoksia. Super thanks teille ja kippari kuittaa. Huomasitko mitä me laitettiin sulle? Ai, tuoksuuko? Nyt se huomaa.